Siltä koskaan lähtisi, en lailla pois. En casa del embajador de Finlandia y al compás de tangos finlandeses conocimos a Jari Leppä, que es el presidente de la Comisión de Agricultura y Economía Forestal del Parlamento finlandés, a quien primero que nada le dimos nuestra bienvenida al país. Kiitoksia kutsusta. On ollut ilo vierailla täällä Argentiinassa. Maanne on tehnyt meihin erittäin suuren vaikutuksen niillä mahdollisuuksilla ja tämänhetkisellä tilanteella myöskin, mikä teillä on. Ja meillä on varmasti hyvin paljon mahdollisuuksia nimenomaan yhdessä sekä ruoantuotannossa että myöskin erilaisessa puuhun, metsään liittyvässä teollisuudessa ja tuotannossa. La enorme importancia del sector forestal en Finlandia irradia hacia toda la sociedad cultura, hábitos y beneficios. On totta, että Suomen kansantaloudelle metsien merkitys on erittäin suuri. Noin 30% meidän bruttokansantuotteestamme tulee tavalla tai toisella metsien kautta. Meillä on kaksi linjaa siellä. Toinen on metsäenergialinja ja toinen on sitten erilaiset puutuotteet, niin mekaaniset puutuotteet kuin myöskin kemialliset puutuotteet. Para nosotros fue importante conocer, aunque sea someramente, cómo está conformada la estructura del sector. Ja kaikki tapahtuu yksityismetsätalouden kautta. Perhemetsätalous on suomalaisen metsän omistamisen muoto ja siinä tarvitaan hyvä, kattava lainsäädäntötyö ja kaikkien tahojen sitoutuminen tähän työhön. Se merkitsee sitä, että meidän koko metsäteollisuutemme, koko metsäklusterimme on kestävän kehityksen pohjalta rakentunut. Jokainen puu, joka meillä kaadetaan, istutetaan uudelleen tai luontaisesti uudistetaan välittömästi. Eli meillä koko ajan kehitys on kulkenut siihen suuntaan, että meillä tuotetaan puuta samalta hehtaarimäärältä enemmän ja enemmän, vaikka sen kiertoaika on pitkä, 60–100 vuotta. A las puertas del Congreso Mundial a realizarse en el mes de octubre en Argentina, quisimos saber si Finlandia estaría presente. Meitä kiinnostaa ilman muuta osallistuminen tähän kongressiin ja tänään olemme siihen kutsun saaneet ja uskon, että siihen myöskin osallistumme ja ehdottomasti meitä kiinnostaa meidän teknologiamme, meidän tutkimuksemme ja kehityksemme vienti ja sitä kautta hyvä yhteistyö Argentiinan kanssa. Olemme mielihyvin tällaisessa projektissa mukana. Lo mismo que le consultamos al embajador, nos interesaba saber qué podemos realizar Argentina y Finlandia en conjunto y si hay posibilidades de hacerlo. Varmasti löytyy, koska jalostuksen osalta on teknologia hyvin samantyyppistä. Siinä ei kovasti eroa ole ja samoin metsän uudistamisen osalta ja sen hakkuumenetelmien osalta, niin kyllä niissä löytyy myöskin yhtäläisyyksiä, vaikka meidän maantieteellinen ja ilmastollinen olosuhde on kovasti erilainen. Puulajit ovat hyvin erilaisia ja myöskin kiertonopeus on erilainen, mutta kyllä siellä paljon löytyy myöskin yhteneväisyyksiä. Finlandia posee una rica legislación ambiental y le consultamos sobre si había una legislación diferente cuando empresas finlandesas participaban en otros países. Ei, kyllä meillä ympäristöjärjestelmät meidän tehtaassamme ovat saman standardin mukaisia kaikkialla maailmassa ja samantyyppistä toimintatapaa noudatetaan. Meidän kemiallisen metsäteollisuuden lähtökohta ja se kehityksen kulku on johtanut siihen, että meillä on suljettu kierto siellä järjestelmässä, jolloin ulkopuolelle ei mitään valumia tule ja myöskin ne jätevedet, joita sieltä tulee, ne puhdistetaan erittäin tehokkaasti ja sitä kautta suomalaiset haluavat olla kehittämässä kestävää metsätaloutta myöskin teollisuuden osalta. No podíamos dejar de preguntar por Botnia y sus efectos en relación con la Argentina, y lo hicimos convencidos de que nuestro país ha manejado el tema de una manera negligente y demagógica. Meille tietysti lähestymiskulma on se, että meidän yksittäinen yrityksemme, maailmanlaajuinen yritys, on tämän investoinnin tehnyt ja se kantaa sen vastuun täällä niistä kaikista investoinneistaan, mitä se on tänne tehnyt. Ja meidän toivomuksemme on ilman muuta se, että me voimme eteenpäin kehittää meidän yhteistyötämme, aukoa sille uusia uria
ja tehdä uusia projekteja puolin ja toisin ja sillä tavalla hyötyä tästä myöskin sekä Argentiinassa että Suomessa. Se on meidän tahtomme. El PBI de Finlandia es 237.000 millones de dólares, tiene algo más de 5 millones de habitantes y ocupa el número 16 entre las economías más libres del mundo. Es un país en el que es reconocido que casi no hay corrupción y casi ningún obstáculo burocrático. Según informes de la UNESCO, Finlandia tiene el mejor sistema educativo del mundo. Los adolescentes de Finlandia, según evaluaciones comparativas, superan a sus pares de países como Francia, Estados Unidos, Holanda, Canadá y el resto de los países ricos. Mérito logrado por la fijación de objetivos claros y permanentes. Dedica el 3% del PBI a la investigación y desarrollo y el 6% a la educación. La mujer en Finlandia ocupa cerca del 50% de los cargos a nivel ministerial y el 30% de las mujeres legisladoras, altas funcionarias y directivas. Después de ver estos datos, siento que más allá del amor a la tierra no tenemos hoy por hoy muchas cosas en común, salvo que comencemos a trabajar fuertemente en ello.